Mä oon Paula Vesala ja tää on mun tarina. Mikä on mun määritelmä kauneudesta? Se, että ei pelkää yrittää, että keskittyy täysin siihen, mitä on tekemässä. Siitä syntyy magneettista sisäistä hehkoa, joka on mun mielestä tosi kaunista. Mä muistan kirkkaasti sellaisen hetken mun elämässä, jolloin mä tajusin, että miten mä haluan elää. Mä en ole aina ollut tämmönen onnellinen ja itsevarma tyyppi. Nuorena mä sairastuin vakavaan masennukseen, enkä mä oikeastaan nähnyt itselleni tulevaisuutta ollenkaan. Se muutti mun perspektiivin kaikkeen. Kun mä olin päätynyt sellaiseen tilanteeseen, jossa mulla ei ollut mitään menetettävää, niin sitten mä en myöskään enää pelännyt yrittää ja epäonnistua. Ja sit mä jatkoin eteenpäin, pieni hetki kerrallaan, mitä tahansa niillä hetkillä olikaan annettavana. Mut se asenne veikin mua eteenpäin aika yllättäviinkin suuntiin. Ja sit mä huomasin, että hei, että mullahan on kykyjä tehdä aika monenlaisiakin asioita. Mä en ole kyllä tosiaankaan päässyt suoraan tekemään niitä kaikkia siistejä juttuja, joita mä nykyään teen. Et silloin kun mä oon parikymppisenä hakenut kouluihin, leffa-alan juttuihin, musahommiin, niin mä oon saanut sellaisia palautteita muun muassa, että mulla ei ole karismaa, että mulla on himmeä tai huono lavasäteily ja persoonaton ääni. Eihän se tietenkään tunnu kivalta saada sellaisia palautteita, mutta sit mä vaan jotenkin ajattelin, että no tää oli nyt tällainen hetki ja sit mä yritän uudestaan. Uteliaisuus ajoi mua tekemään kaikkia niitä juttuja, joita mä halusin tehdä. Ja sit mä vaan kehitin itteeni kaikilla niillä osa-alueilla. Joten sit tänä päivänä mä en ole ainoastaan laulaja, mä myös näyttelen. Mä oon dramaturgi, mä oon äiti, mä sävellän ja tuotan musiikkia. Ja sitä työtä mä ehkä rakastan kaikkein eniten, että mä voin luoda niitä uusia musiikillisia universumeita. Ei kannata kuunnella sellaisia, jotka sanoo, että sä et pysty johonkin. Ihmiset, jotka tekee omaa juttuaan keskittyneesti ja paneutuu täysin siihen, mitä ne on nyt just tekemässä. Ne on karismaattisia ja kiehtovan kauniita. Mä oon Paula Vesala ja tää on mun tarina.